Täydellinen. Ihan täydellinen suoritus. Niin, katsotaan yhdessä. Oikee naama. Joo. Mistä se ottaa? Jostain. Mä en muista mistä kaupassa mä sain semmosen nuken yläosan, niin mä otin sen lopun pois ja pään jätin sitten ja laitoin tohon. Erittäin niinku, kaikkeen se suhtautui positiivisesti, ystävällisesti. Häntä heilu, korvat liikkuu. Tynnyristä tuli niin just sellainen kuin mitä koiralla pitää tulla reaktio. Se oli ihan täydellisen upea ja sit uudestaan mennessä niin ei minkäännäköistä reaktioa. Sitten toi haalari kun nousi ylös, niin se meni niin kuin vaan kohden, mutta taas positiivisesti, eli sillä heilu häntä niin kuin pitääkin. Ja se tutki ihan oma-aloitteisesti hyvin ton nuken. Samaten sitten tässä ei ollut kans minkään tasosta pelkotilaa, toi kelkka tuli. Tutki sen tarkkaan, häntä heilui. Eli erittäin hyvä hermonen, kohtuullisen kovakin, erittäin toimintakykyinen, mutta ei niin kuin, ei jäykistele, ei tee sellaista niin kuin tuo edellinen koira, niin siinä oli selkeä semmoinen uhka päällä, mitä taas Pirkolle ei ollut yhtään. Se oli niin kuin koko ajan niin kuin hyvin positiivinen toiminta. Se selittää varmaan sen, minkä takia tää ei laita tolle nyt kampoihin, niin. Että se olisi niin pulassa kaikessa ystävällisyydessään tuon toisen kanssa. Kyllä. Mutta siis totuus on oikeesti näin, että kun tolle tulee juoksu, ja varsinkin jos Pirkko ei olisi leikattu, mutta siltikin vaikka se leikataan, niin riski, että tulee sellaisia tappeluita, mitä sä et huoli nähdä, vaikka sä oot kokenut paljon, mutta sä et ole koskaan kokenut sellaista, kun kaksi noita tappelee, niin se on niin hurjaa, että mä oon Venäjällä nimittäin nähnyt yhden kerran. Ja mun oli se on vielä pahempaa, kun että on pulli vastaan joku toinen koira ja ne on niin toinen napsi ja toinen vaan on kiinni, niin sekö ei olekaan hurjaa? Ei. Joo. Kun ne molemmat nimittäin pyrkii repii palasia toisistaan. Niin, tämä puolustautuvakseen. Niin. Joo. Ja toi taas päästäkseen kalifin paikalle. Kyllä. Hyvä. Katsotaanko me se makken kanssa? Kyllä. Meidän voi koko ajan sitä tehdä. Se kun on harvin seurassa, niin Pirkko näyttää siltä, että se olisi niinku tukehtumaisilla ja sitä tukahduttaa ja sen silmistä Juu. Vähän niinku semmonen, että pyydettäisiin apua. Niin, että se on niinku tosi huolissaan ja niinku, että se murkua henkisesti yrittää koko ajan se armi. Tietenkin. Niin rupeisiko se nyt pidemmän päälle, jos toi armi oristuslaumassa, niin muuttaa